Cybex Sirona Z-Size on käyttöajaltaan 45 sentistä jopa 105 senttiin käytettävä turvaistuin, maks 18 kiloon saakka ja jopa 4 ikävuoteen asti. Istinta voi käyttää selkämenon suuntaan koko sen käyttöajan ja täällä on 5 eri kaltevuuden säätöpykälää. Tätä voi käyttää myöskin kasvot menon suuntaan, silloin lapsi on oltava vähintään 76 senttiä pitkä ja eteenpäin mennessä täällä on 3 kaltevuuden säätöpykälää. Cybexilla on käytetty spesiaalia runkorakennetta näissä istuimissa, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että jos tulisi törmäystilannetta, niin törmäysvoima ei pääse koskaan lapseen saakka, vaan tämä runkorakenne puskee mahdollista kuormitusta taaksepäin ja ohitte lapsesta. Lisäksi täällä on lisäsivutörmäyssuojat, LSP-systeem-siivekkeet, mikä nostetaan töröttämään lähinnä sinne auto-oven puoleiselle sivulle. Eli jos tulisi sivuttaistörmäystilannetta, niin törmäysvoima osuu ensin tähän palaseen. Tämä hajoaa sieltä alta pois, vie terää törmäysvoimalta, mutta ennen kaikkea ohjaa mahdollista kuormitusta runkorakenteisiin taaksepäin. Niskatuki säätyy portaittain ylöspäin ja vyöt säätyy siellä automaattisesti mukana. Pienentäjäpehmusteen poistamalla saadaan istuimeen lisää tilaa ja 5-piste valjaat saa kiinni tuonne sivulle magneetin avulla, eli lapsi on helppo laittaa sinne kyytiin. ER-teknologia niskatuessa vaimentaa mahdollisessa törmäystilanteessa niskaan kohdistuvia paineita. Sekä kallistustoiminto että rotaatio löytyy samasta napista. Isofikset napataan ekana kiinni, sitten kiristellään selkänojaa vasten koko jalusta. Jalkatukeessa pystyy säätämään portaittain ja sen pitää olla napakasti kiinni. Istuin kiinnittyy tuonne jalustaan näistä pohjan tangoista. Sirona on saatavissa sileillä peruskankailla. Lisäksi löytyy denim-tyyppiset pluskankaat sekä muutamia makeita fashion-kuoseja.